voitaisiin puhua tuosta Death of Darkness-levystä tietysti, että et levy on tehty nähtävästi vähän uudella tavalla, kun toi Drive-sinkku tuli jo viime vuoden helmikuussa, että miten käytännössä tätä levyn materiaalia on kirjoitettu ja nauhoitettu? No, mehän lähdettiin tekemään sitä ihan normaalilla tavalla. Tai tietenkin tuo COVID-aikana niin hirveästi inspiraatioita siinä alkupuolella pandemia on ollut. Meillä oli silleen levyyhtiö, kuviotkin oli vähän auki, ja etsittiin, että uutta levyyhtiöä, uutta yhteistyökumppaneita, että siinä menikin sitä aikaa hetkeä. Sitten kun löytyi Suomesta Valle Music House, Atomic Fire Euroopasta, niin sitten oli jonkunlainen konkreettinen niin kuin suunnitelma, että okei, tehdään uusi levy. Mutta tarkoituksena oli, silleen lähdettiin tietenkin biisejä tehdään aina, kun tulee inspiraatio tai sellainen, mitä mä nyt sanoisin, musahan tulee tehtyä koko ajan, mutta sitten kun on joku tämmöinen päämäärä, niin sitä ehkä tulee tehtyä määrätietoisemmin. Mutta suunnitelma oli kuitenkin tehdä silleen vähän uudella tavalla, mitä nykyaikaan tehdään, että biisi kerrallaan ja näin. Me äänitettiin itse asiassa ekassa sessiossa 4 biisiä, jossa oli tämä Drive, Call Me Snake, California, Death of Darkness, tämä nimi-biisi. Mutta ajateltiin, että sitä nyt ei laita, kun se on niin helvetin hyvä biisi, että säästetään sen myöhempään. Ja alun perin tarkoituksena oli itse asiassa Drive Single tuli viime vuosi sitten keväällä, niin piti tulla tämä koko kaksi muuta biisiä, California Call Me Snake sitten kesäkuussa vinyli EP:nä. Mutta koska vinyli julkaisussa on näitä ongelmia ja muuta, mä en mennä siihen yksityiskohtiin, ja vinyli saatiin vasta syksyllä, niin sitten muutettiin lennosta vähän tästä suunnitelmaa, laitettiin näitä yksittäisiä biisejä sitten ulos, ennen kuin alkoi tämä Vain elämää Jyrkillä. Mutta lisää musaa sitten tehtiin, tehtiin siis 2021 syksyllä nämä 4 biisiä. Siinä oli vähän, että meillä oli uusi tuottaja Erno Laitinen, ja kokeiltiin vähän niin kuin siinä niin kuin työskentelytapoja ja muuta. Siinä oli enemmänkin biisejä valmiina, mutta sitten sovittiin, siinä oli tuottajalla muita hommia ja muita prokkiksia, että tehdään sitten keväällä 2022, tehtiin sitten lisää toinen sessio. Silloin oli, teikö me 3 biisiä? Joo, ei kun 4. Ja sitten tuli taas keikkoa, että viimeinen session, onko se 4 biisiä, tehtiin sitten tuossa syyslokakuussa viime vuonna. Eli 3 osassa tehtiin. Et on aikaisemminkin tehty parissa osassa noita, mutta se perimmäinen tarkoitus on kuitenkin siinä, että varsinkin tekee uusien ihmisten kanssa, että mihin suuntaan se alkaa mennä ja minkälaista matskua tulee ja mitä sitten levystä halutaan, että sitä voi niin kuin, se ei nimenomaan siihen biisin kirjoittamiseen liity, vaan siihen, että mitä biisiä siihen levylle laitetaan, että onhan niitä nytkin paljon jäi yli ja mitä ei käytetty ja ei tehty loppuun asti, mutta se prosessi vähän niin kuin ruokkii sitä myös, minkälaisia biisejä tarvitaan tai mitkä tehdään loppuun ja varsinkin pitkään aikaa meillä oli niin sanottu A&R-ihminen, Kapi Hakanen, joka on Svalja Music House, joka vähän, niin kuin vähän johdatteli tätä prosessia myös, että minkälaista levyä ollaan tekemässä. Että hänhän oli Emillä EMI Recordsilla tuossa 2004-2010, kun me tehtiin Devil's Angels ja Back in Blood-levyt. Niin mies oli vaan entuudestaan tuttu ja siksi haluttiinkin hänen kanssa tehdä duunia. Että saadaan vähän niin kuin, ja myös uuden tuottajan kanssa, saadaan vähän niin kuin päivitettyä meidänkin lähestymistapaa ja soundia ja muuta. Että musahan on silleen periaatteessa sama kuin aina ennenkin, mutta haluttiin sitten vähän niin kuin jonkinlaista niin kuin pressausta siihen meidän omaan soundiin ja lähestymistapaa, ja miten se laitetaan sinne digitaaliseen muotoon tai ihmisten kuultavaksi. Miten sulle henkilökohtaisesti tämä tapa tehdä levyä toimii ja mistä sä hait inspistä itse näihin tämän levyn biiseihin? No sanotaanko, että
Mieluummin kyllä tekisin, kun me on tehty kahdessa erässä niin kuin levyjä, vähän niin kuin tiiviimmässä tahdissa. Että nythän vielä täytyy lisätä edelliset, tähän kaikki tämmöinen pitkä aika johtui myös siitä, että laulaja Jyrki oli siinä Vain elämää -ohjelmassa, joka vaati aika paljon, hän piti levyttää niitä muita biisejä. Ja siinä tuli sen takia myös, oli tämmöinen tauko väistämättä tuli, koska siihen ohjelmaan piti saada sitä materiaalia, niitä soolobiisejä tehtyä, ja me ei pysty sitten, niin kuin, oli pakko tehdä sitten niin kuin, myös tuo levy. Sitten se, siinä se osa sitä ennen ja osa sen jälkeen. Niin ja siitähän tämä, itse asiassa tämä Gotta Rock-biisi, joka on poikaskoveri, niin se alun perin me katsoin, että sekin tuli tälleen niin, kuin, niin sanottu lennosta, että alun perin mietittiin, että se on vain siinä ohjelmassa, mutta sitten tuli niin hyvä ja oman kuulonen. Sitten saatiin niin jotenkin, se tuntui, niin kuin, että se voisi olla niin kuin omalta biisiltä. Ero sillä niin kuin, siihen saa sen oman jutun, niin sekin päätyi sitten levylle. Että tätä mä tarkoitin tuossa, että se meni vähän sen mukaan, miten biisiä tuli ja miltä alkoi kuulostaa, että sitten mitä sen levylle päätyi. Mutta mieluummin kyllä tekisin vähän tiiviimmällä tahdella, että siinä niin kuin tiiviimmässä ajanjaksossa, koska siinä se siinä se tietty intensiteetti tietenkin pysyy, vaikka tekee kahdessa sessiossa, mutta ne on kuitenkin suht lähellä toisiaan. Kaikessa suhteessa myös se inspiraation kanssa, että en mä tiedä, se on tosi, mitähän mä nyt sanoisin tuon inspiraation kanssa, se on näillä kilometreillä vähän silleen niin kuin, se tulee jostain se inspiraatio, kun sitä rupeaa tekemään. Jotkut biisit tulee niin kuin, tai jotain ideoita, mitkä sitten vaan pyörii päässä tai on tuolla, nyt kuulostaa hyvältä pitkänkin ajan päästä, kun niihin palaa. Niin. Mutta mä oikein, ei ole semmoista, että mistä se inspiraatio tulee, että enemmän se tulee siitä, kun ei, varsinkaan kun ei kuule mitään, tai niin kuin on hiljaisuudessa tai kävelee metsässä tai muuta, niin et pitää olla niin kuin hiljaisuudessa, että pystyy tekemään sitä. Tulee jotain, että sulla ne ajatukset tai inspiraatio tulee pääsee esiin. Se nykymaailmassa on vähän niin kuin, se on haasteellista, että ne sun inspiraatio pääsee niin kuin sun tietoisuuteen tuolta sun sisältä. Et kyllä ne on niin kuin sitä ihan, sitä mitä tässä on niin kuin vuosien aikana, 10 vuosien aikana tuonne inspiraatio on keräytynyt, niin sanotaanko, että ei ole mitään uutta se inspiraatio, tai mistä sitä ammentaa ja mistä itse innostuu, että se on, ne ei ole mitään yksittäisiä juttuja, että että enemmän pitää just antaa sitä tilaa, että pääsee kumpuamaan sieltä, että se on ollut tässä ehkä haasteellisinta välillä, että jos on ollut, miten, jos on hirveän hektistä ja muuta, niin et miten sille antaa sen tilan. Et siinä mielessä tolleen, enemmän kuin tekee putkea ja pääsee siihen niin moodiin, niin se toimii ainakin henkilökohtaisesti paremmin. Että ei ole liikaa taukoja, pääsee jotain, jotenkin se oma henkinen tila tukkeutumaan taas, että joskus se saa avattua, niin se tulee sitä tavaraa kyllä. Että se on se, enemmän se haaste, että kyllä sitä siellä on, sitä inspiraatiota tulee, kun sitä vaan rupeaa kaivelemaan. Haluaisitko nostaa jonkun noista 10 biisistä esiin ja kertoa vähän taustatarinaa, ehkä tuo Gotta Rockin ulkopuolelta? Sanotaanko tämmöinen erikoisempi biisi siinä, mitä mä sanoisin, että ei ole ehkä meillä aikaisemmin tuon tyylistä kappaleet tehty, on se This Murder Takes Two. Ja se oli se lähti itse asiassa tosinkin tällaista Timo Timon ideasta. Meillä on joskus aikoinaan tarkoitus tehdä sellainen akustinen EP, missä olisi enemmän akustisia biisejä, vähän lähestyttäisiin eri tavalla tätä musaa. Koska teimme joskus 2010 sellaisen akustisen kiertueen Suomessakin tehty. Soitin varmaan 20 keikkaa. Oli meidän X-levyllä sellainen biisi kuin Borderline, joka oli vähän sinne päin. Ja että tämä oli tämmöinen niin kuin pieni pätkä musiikkia, mitä hänellä oli siinä. Ja sitten niin kuin,
se oli jotenkin silleen, miten mä sanoin, inspiroivaa, että se oli jotain erilaista, mitä aikaisemmin tehnyt. Se lähti aika nopeasti sitten niin kuin johdattelemaan itse itseään uuteen muotoon ja tota niin, lisää siihen sävellettiin ja tälleen. Ja sitten jossain vaiheessa meillä tuli idea, että tämä biisin sanotukseen liittyy, että tämä olisi kiva saada joku duetto. Kyllä se yksikin olisi toiminut Tyrkin laulamana. Ja sitä mietittiin ja etittiin. Tota niin, sitten tähän päätyi Kat Von D, meidän vanha tota niin, tuttavamme. Jo silloin 2012 tehtiin semmoinen kuin Rosary Blue-biisi hänen kanssaan. Et se oli semmoinen niin kuin erikoisempi, niin kuin, miten sitä lähestyy myös tuotannollisesti. Kun se ei ole perus rock-biisi, enemmän tuollainen country-henkinen, niin sitä joutui vähän ehkä haasteellisesti myös miettimään, miten se soitetaan ja millä tavalla, millä tyylillä se tehdään. Et se oli itsellekin aika silleen inspiroiva se biisi. Ja sitten toinen, minkä mä voisin sieltä nostaa, no mun mielestä tota niin, tietysti tuo nimibiisi Death of Darkness oli sellainen, niin kuin kun sanoinkin, tehtiin siinä ensimmäisessä sessiossa. Siinä jotenkin kiteytyi se, ehkä se meidän 2000-luvun alussa alkanut tällainen, niin kuin ihmiset puhuu sitä gootti-soundista ja muuta, että se tuntui heti silleen, sit tuli heti sellainen, että tämä on niin kuin levyn nimibiisi. Ja tota, mutta se, tota, mitähän mä nyt siitä sanoisin. Se on siinäkin heti kun sinun alkuideat oli biisiin, niin se niin kuin johdattelee siihen, että minkälainen siitä, että itse siihen kertoi sekä melodia tai muuta pyörittelin, niin siinä tuli vaan silleen, tarkoitin sitä, että tuli vaan itsellekin vähän, että tämä kuulostaa aika tutulta, mutta tässä on jotain uutta siinä biisissä. Tai silleen siinä joku uusi kulma, vaikka se kuulostaa tosi niin kuin meidän tota niin, klassikko biiseiltä tai muuta, niin siitä tuli heti semmoinen jonkinlainen hyvä fiba, vaikka se välillä ei ole tarkistaa, että onko mitään tehty tai muuta. Että vähän kaikesta se on vaikeaa tässä vaiheessa, niin kuin, että pitää yrittää jotenkin joku uusi kulma siihen saada, kun kuitenkin se, että samoista inspiraatiosta niin kuin ammentaa. Ja toinen biisi oli tämmöinen kuin Dying in the Night, joka on mun mielestä vähän erityyppinen. Tämä oli itse asiassa, tämä biisi oli jo niin kuin edellisellä levyllä West Endillä siellä ehdolla, mutta se tota, digattiin sitä silloin paljon, mutta sitä ei saatu jotenkin lopulliseen muotoon aikataulun puitteissa. Ja tota, niin nyt päätettiin se sitten tehdä, koska siinä haettiin kuitenkin enemmän tällaista, muista sen biisin, mä halusin joskus, että tehtäisiin vähän niin kuin, mä sanon, tanssittavampaa, tai tämmöinen niin kuin, olisiko se nyt, no enemmän sellainen 80s Duran Duran tyyppistä, mitähän mä nyt sellaisen tyylisuunnaksi, Michael Jackson, tällaista meininkiä. Ja se vielä sitten tuli tuossa, kun päätettiin ottaa se Kottarock-levylle, ja sitten tämäkin biisi oli sitä Dying the Night siinä hollilla koko ajan. Sitten se tuntui jotenkin silleen sopivalta parilta sille sinne levylle. Että tämmöiset asiat aina johdattelee myös, että saa sinne niin kuin, jos sulla on 10 biisiä, niin siinä on niin kuin jokaisella biisillä, ei kaikilla, mutta on hyvä olla vähän sellaista niin kuin sisarbiisejä tai velibiisejä siellä levyllä. Ei kaikki kaikilla tarvitse olla, mutta että se saa semmoista yhtenäisyyttä siihen myös. Niin siinä on mun mielestä myös sellaista tota, pikkasen erilaista lähestymistä kohtaa ja varsinkin sovituksellista, ei oikeastaan muuten ehkä, mutta mikä pitää itse niin kuin mielenkiintoisena ja
pitäisi itse asiassa virkeänä tässä levytysprosesseissa, että siellä on jotain uutta tuota, niin sovitus, uudelleen sovitettua tai nyt kun samat sointukerrat tässä kuitenkin käytetään joka biisissä, mutta jotain tuota, niin meininkiä pitää siihen saada. The Call Me Snake oli myös tällainen, niitä no, voisin vaikka monestakin biisistä sanoa. Sanotaan Call Me Snake. Joo, niin Call Me Snake oli tällainen, ja tällä levyllä itse asiassa oli semmoinen pointti vielä, tota, mikä lähti siinä korona-aikana, koska sitten oli aikaa ehkä enemmän mennä sinne treenikämpälle ja silleen, ehkä yhdessä tehdä näitä biisejä. Että aikaisemmin meillä on ollut silleen, että mä aika paljon tein niitä demoja. Demoja ja biisipohjaa niin kuin silleen valmiiksi. Tämä melko, ennen biisit on sinänsä valmiita, en mä tee niitä valmiiksi, niin kuin se on laulu. Mutta niin kuin peruselementit on demoissa. Ja, että niistä sitten, mihin Jyrki innostuu laulaa ja tekee, niin tulee joku teksti-idea. Ja kitarit, toinen kitarit, sitten Timo tekee myös vähän samat, ehkä tekee vähemmän, mutta no yleensä, tai muutamia aina per levy, mutta no aina, niin kuin sanotaan, että Tismöte Takes Two lähtee hänen idästään, niin ne on tota, niin yleensä aina sitten hyviä. Tai silleen hän miettii ehkä, esittää harvoja demoja, mutta ne on tarkkaan mietittyjä, ja tota, siellä on aina pohditut ideat. Mutta tota, niin tämä oli tämä Call Me Snake oli esimerkiksi sellainen, että me mentiin treenikselle ja tota, siellä sitten jauhettiin riffejä ja muuta ja paljon äänityksiä tehtiin ja sitten ihan vaan niin kuin inspiraatio, siis silleen niin kuin go with the flow. Eli pistää joku, no itse asiassa minä, Timo ja Artsi kolmistaan periaatteessa mentiin sinne ja tota, laittiin joku rytmi vaan alle ja sitten soitettiin riffejä tai sointukulkoja melodian pätkiä sinne. Tehtiin aika paljon kaikenlaisia äänityksiä. Tämä oli yksi biisi, mikä syntyi siltä pohjalta. Totta kai sitten se vähän niin kuin hiottiin myöhemmin. Mutta niin sanottu jammailu pohjalta. Et siinä oli semmoista tietynlaista niin kuin tylympää gootti ja tota, meininkiä haettiin tuollaista niin 80-luvun alun, ehkä tuollaista Sisters of Mercy meets Motorhead-tyyppistä ratkaisua. Ja tota, joku jopa kuulee siinä Mötley Crue'ta siinä biisissä, niin, jota mä en sitä kuullut, mutta tuotantoporrassa noin näin. Mutta sehän on, tähän kuulostaa hyvältä, jos tämä kuulostaa Sisters of Mercyltä ja Mötley Crue'lta yhtä aikaa, niin sehän on hienoa. Tämä Killing Jokeilta ja muuta. Mutta tota, se oli sellainen juttu biisi, ja, tota, ja tämä Dying in the Night piti sanoa vielä, että se tehtiin siinä tota, säveltäjänä myös toi Johnny Lee Michaels, joka oli edellisellä me tuottaja, että se hänen kanssaan tehtiin se biisi silloin aikoinaan puoliksi, tota, mutta nyt sitä sitten vähän niin kuin sitä sovitusta updatettiin ja muuta. Mutta toinen juttu oli, että sitten tota, niin, semmoinen kaveri kuin Ben Christo, joka on tota, Sisters of Mercyn nykyinen kitaristi. Ja hänen kanssaan tota, siellä on semmoinen biisi kuin Something Real. Et se on hänen kanssaan tehty. Ja samoin itse asiassa Dead of Darknessissa on hänen ideoitaan myös. Eli nämä kaksi biisiä on niin kuin tehty tälleen vähän niin kuin Go Right pohjalta. Tai itse asiassa se lähti silleen, että mulla on tota, vähän kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että välillä inspiraatiota ei oikein ole, niin sitten jostain niin kuin hakee inspiraatiota. Ja ennenkin on, niitä on aikaisemmin tehty tällaisia go right juttuja. Että jollakin on joku idea, mä ehkä kehittelen sitä eteenpäin tai toisinpäin, että mulla on joku, että joku kehittelee sitä eteenpäin. Ja sama idea oli tässä teenikämppäjammailussa ja muuta, että haki tällä levyllä niin kuin uusia lähestymistapoja, miten näitä, niin kuin, että siihen saisi jotain niin kuin inspiroivaa itsellä ja myös kuulijoille. Tämä Something Real tosiaan oli sellainen biisi myös. Ja tota, sitten semmoiset kaksi biisiä, mitkä on semmoisia sisarusbiisejä, oli myös tämä California, toi Sundown. Sundown oli silleen niin kuin,
siinä mielessä vähän erilainen, koska sehän menee kertoisessa duurissa. Ja meillä on duurissa yleensä on monta biisiä meidän historiassa tehty. Se kuulosti pelottavan pirteältä. Joo, no mutta jatketaan. Eli se Sundown-biisi, jos oli tiettyä tämmöistä cult-henkeä, mistä mä aina dikkailu ja ihan rehellisesti myönnän sieltä rip-oppanneen, niin aika paljonkin juttuja tämän bändiltä, mutta niin sanoikin, että se, siinä oli tällaista epätavallista, että biisi menee puoliksi duurissa, niin se sitä me aika harvoin on tehty meidän levytyshistoriassamme. Ja nämä kaikki, niin kuin siellä oli, sanoin just näitä, varsinkin viimeiseen sessioon, kun mentiin tekemään neljättä sessioon, niin siinä oli biisejä varmaan toista kymmentä, mistä sitten valittiin neljä, mitkä äänitettiin. Että nämä oli niin kuin no esimerkiksi vielä, jos menee sitten Sundownista niin kuin eteenpäin, siinä on viimeinen biisi Outlaws, joka oli myös tehty vähän samalla tällä jammailuperiaatteella, mikä tietysti se Call Me Snake, eli vähän niin kuunneltava, että se periaatteessa Timolla oli yksi sointukerta, millä se biisi lähtee, ja sitten sitä pyöriteltiin treeniksellä, ja se aika nopeasti sai muotonsa. Ja siinä oli semmoinen niin kuin, johtofiilis, että jos saadaan yhdistettyä Taipua negatiiva Lynyrd Skynyrd samaan biisiin, niin sitten ollaan jäljellä kummastakin dikkaa, koko bändi dikkailee. Siinä oli sen biisin niin kuin johtoajatus, se Outlaws-biisissä. Ja laittaa viimeinen biisi vielä sitten sellainen, niin kuin, että ne on aika kompakteja nuo kaikki kappaleet tuossa levyllä, paitsi Exit Dying in the Night, johon myös vielä palatakseni haluttiin tehdä tämmöinen old school fade out loppu, mitä ei ikinä oikeastaan, onkohan meidän levyllä, taitaa olla monessa, varmaan alle kolme biisiä maksimissa, missä fade out, ja nykyään sitä harvemmin tehdään, niin siinä oli tämmöinenkin tuotannollinen ratkaisu, mikä haluttiin. Samoin tämä viimeinen biisi, että ei just rajoiteta sitä niin kuin, 3-4 minuutin formaattia, vaan niin kuin annetaan se olla semmoisena, miltä se tuli ulos niin kuin alun perinkin. Tai niin kuin, että ei ruveta niin kuin tiivistää joka biisiä, koska sekin on sitten, jos kaikki on sama formaattia ajattu, niin sekin on tylsää. Ja se löyti sen takia helposti paikkansa levin viimeisenä biisenä. Ja vähän myös hitaampi tempoisena. Jos mennään taaksepäin, niin California-biisi taas, siitä mulle tulee sellainen, se oli varmaan Driving kanssa, ne oli kaksi ekaa biisiä, mitä tohon, niin kuin, mitkä niin kuin otettiin, että nämä tulee levylle. Että en muista, oliko niin kuin ensimmäisiä biisejä, mitä tuolla levyyn varten niin kuin demoja mutta ensimmäisten joukossa. Mutta siitä mulle tulee mieleen sellainen, että se voisi olla ihan hyvin meidän toisella levyllä, Savage Garden esimerkiksi. Että se tuotanto ja lähestymistapa on jotenkin updatettu, mutta tietenkin erilainen bändi ollaan nyt. Mutta niin kuin, sit tulee jotenkin sellainen XTNS 90-luvulla fiilis. Hyvällä tavalla. Tämä teo ainakin mulle siitä tulee ihan hyvä fiba, jos mä sanon ton. Mutta ei välttämättä kaikille kuulijoille. Ei varmaan ollut kuulemme 90-luvun levyä, mutta musta ne on hyvin tokasta levystä lähtien. Niin siinä oli vaan, se oli yksi semmoinen biisi, mikä taas oli tosi helppo. Että se vaan tuli niin kuin ne jutut. Tosi niin kuin periaatteessa yhdellä istumalla tai se idea, että sitä ei silleen niin kuin tarvinnut sitä ideaa hieroa, paitsi siis studiossa sitten kyllä sitä sit soviteltiin ja muuta, ettei se ihan niin yksinkertaisesti mennyt. Mutta samoin oli sitten Drive, joka oli eka sinkku. Niin siinä on muista, kun sitä tuli tehty, niin siinä mulla oli vaan se periaatteessa säkeistöteema tai riffi, ja sitä muistan kyllä pyöritellä niin kauan, että se oli taas toinen niin kuin ääripää, että siinä oli
Mä en muista, milloin se idea on tullut, mutta että siitä saa niin kokonaisen biisin, niin siinä oli aika monta versiota. Mä tein ennen kuin mä se esitin sitä niin kuin edes bändille. Että näillä on erilaisia niin kuin tarinoita, miten ne niin kuin syntyy ja miten ne niin kuin, miten, no niin kuin aina. Että jotkut tulee helposti, joitain väännetään ja että sillä, että loppujen lopuksi on merkitys, lopputulos aina ratkaisee. Tota niin. Joo, siinä tuli käytyy koko levy läpi. Niin, että se, joo, tosiaan, että olisi niin kuin, että kyllä mä niin kuin menin siinä järjestyksessä, paitsi Dead of Darkness, niin sekin oli siis niin kuin tehty jo kauemmin, että kyllä niin kuin, ne biisit silleen vähän niin kuin, no ei itse asiassa, joo. No joo. Mutta niin kuin sanoin, että ne, kyllä vähän niin kuin, että mitkä sinne niin kuin alun perin, tai meillä on yleensä aina kun tehdään levy, niin siellä aina muista tekee demoja, muista pari levyä sittenkin, niin mä varmaan oli 10 demobiisi tehdä, niin kuin ensimmäinen periaatteessa oli, että tämä on niin kuin hyvä. Ja sitten niin kuin aina löytyy se kaksi ekaa biisiä, sieltä, niistä, niin kuin, joka vähän niin kuin määrittelee, mitä siinä ruvetaan tekemään. Tai se vähän niin kuin menee silleen kuitenkin, että mä heittelen niin kuin, silleen niin kuin, en kelaa sitä tyylilajia tai muuta, että mikä sitten menee muilla läpi. Tosiaan, että jokaisessa sessiossa, kun levyä ruvetaan tekemään, niin se joku biisi siellä niin kuin, tai biisi tai kaksi niin kuin nousee siitä niin kuin keskeiseksi biisiksi tai jotenkin siihen, että mistä se prosessissa on alkuun, ja ne vähän määrittelee sitä, että mihin suuntaan se lähtee menee. Eli tässä siis, jos oli, niin itse asiassa oli Drive, joka oli sitten niin kuin, josta se, niin kuin se prosessi periaatteessa lähti eteenpäin. Ja miten se siihen niin kuin sitten, ja varsinkin kun tuossa aluksi sanoit, että sitä kelattiin vähän eri lailla, että se lähdettiin silleen, niin kuin, että tässä tehdään EP, että mitkä siihen sopii. Ja et nyt kun vähän eri lailla kun mietittiin, että sitten mä olin viimeinen sessio, tosiaan kaksi ekaa tehtiin, siihen vaan, niin kuin, että nämä on hyviä biisejä tehdään, ja sitten viimeisessä sessiossa niin kuin, sitten vasta niin kuin haettiin, että mitä täältä levy puuttuu ja minkälaisia biisejä. Että siellä tuli sitten matkan varrella, että oli liian samanlaisia kuin joku biisi, mikä oli jo tehty. Ja jotka oli ihan hyvinkin biisejä mun mielestä. Että se on tommoinen, että on siinä mielessä niin kuin erilainen prosessi, mitä mä sanoin aluksi, että mieluummin sitten tekee ehkä just silleen intensiivisemmin. Niin se siihen ainakin ensi kerralla sitten. Mutta kummassakin on puolensa, että sitten tosiaan kun pieni pari sessia, niin siinä myös niin ei ole sellaista, tulee parempia biisejäkin myös. Mutta näin se niin kuin pääkohdissaan menee, että siinä saattaa mennä niin paljonkin tulla tehtyä matskua, mitä ei ikinä. Varsinkin jos siinä niin kuin on paljonkin biisejä, mitä on käyttämättä, jos se niin kuin se vaan jotenkin se teksti ja musa ei kohtaa, tai ne ei sitten niin kuin, sitä on vaikea sitten niin kuin tehdä uudestaan eri tekstin tai muuttaa sitä musaa, että sitäkin on koeteltu, mutta ne jää jotenkin iskostuu sun päähän ne, sinne, ja sitten on vaikea päästä eroon, niin kuin hakea siihen sitä ihan täysin uutta kulmaa, että tommosia juttuja on huomannut kyllä. Mutta tosiaan tässä haettiin, niin kuin mä en sitä aluksi heti sanonutkaan, mutta niin kuin uudella lailla niin kuin tehdään monessa sessiossa tehdään eri tavalla biisejä. Siellä on ulkopuolisia tekijä, niin kuin tosiaan Johnny Lee Michaelsin kanssa tämä Ben Cristo. Ja sitten tehdään enemmän bändin jammaille ja tekee niitä biisejä sillä, että on se niin kuin Drive ja California esimerkiksi, ne nyt ihan perinteisellä tavalla, että mä oon ne demot väsännyt ja sitten ja Sundown myös, että siinä on niin kuin kolme eri tapaa käytetty. Tai itse asiassa neljää vielä, sitten toi siis Murder Takes Two enemmän sitten annettiin niin kuin tuottajalle sitä
niin kuin sitä hahmottelua tai sitä sovitusvastuuta siinä, että minkälainen siitä tulee. Ja myös vähän toi Kottaro oli myös vähän sen tyyppinen, että ei annettu sen niin kuin, no sanotaanko, että näin Kottaro kyllä tehtiin ihan bändimuottiin, mutta siis Murder Sex Two on sillä, että siinä niin kuin annettu sen rockbändi formaatin niin kuin rajoittaa sitä biisin sovitusta ja sitä, minkälainen siitä tulee levylle. Että niitä on kyllä tehty aikaisemminkin, että mun mielestä se on aina nastaa, että ei sitäkään tarvitse aina miettiä. Että jos soitetaan se livenä, niin eihän se tule kuulostamaan samalta. Niin paljon leijereitä päällekkäin, soittimia, kitaroita ja muuta. Mutta sitä ei, se on nasta levyformaatissa, että sitä ei tarvitse miettiä kaikissa biiseissä. Että tämä pitää pystyä esittämään samalla livenä. Sekin on yksi vapauttava tekijä pitkässä juoksussa. Mitkä sulle on sit, tai ainakin tällä hetkellä, niin parhaat live-biisit tuolta uudelta levyltä? No nythän me ei ole oikeastaan niitä soitettu. Me on soitettu California Call Me Snake Drive. Niin joo, itse asiassa onhan viittä biisiä. Kotter Rock ja siis toi Death of Darkness. Onhan viittä biisiä nyt soitettu. Mutta nyt on kolme biisiä tällä hetkellä, ennen kuin levy tulee. No Drive on kyllä. Sitä nyt on kauden soitettu. Yleensä se menee, sitä on oikein vaikea sanoa vielä tässä vaiheessa, että kaikki ne toimii livenä hyvin. Että niissä on aina, minkä takia niitä, toikin on ollut ihan nastaa sitten ottaa niitä vähitellen niitä biisejä, soitella niitä niin kuin livenä myös, koska sitten kun yleensä otat ison määrän uusia biisejä, niin siinä on miten sä niitä treenikämpällä pyörität tai oot studiossa soittaa, niin se live-tilanne on eri, kun se on jotenkin sen tiivistää sen ja muuttaa sitä sun soittoa, ja kuitenkin se on häkillä ollut, soitan soolea ja laulan taustaa, että siinä on niin silleen multitaskaamista, että se, ennen kuin se saa sen rutiini, että sitä ei oikeastaan vielä voi sanoa, nyt voi sanoa, että kun sitä soittu drivea pitkään, niin se tuntuu silleen tosi nastalta livenä, että se, siihen menee aika hetki kaikissa. Kaikki ne toimii ja tuntuu ihan kivalta soittaa. Että ei siinä, mitä nyt on soitettu, niin ei siinä mitään. Et kyllä ne itse asiassa, niin kuin joku tuossa, kun on keikka käynyt katsoa, niin se sanoi just, että ne uudet kuulostaa paremmalta kuin ne vanhat. Siis niin kuin sillä. Että ehkä niihin saa semmoisen, niin kuin, mä otan sen tämän kommentin silleen, että niihin saa semmoisen tietyn hyvän energian ja semmoisen niin kuin intensiteetin, kun on uusia itselle myös bändille. Ja silleen niin kuin fressejä biisejä, että niihin saa sellaisen niin kuin fressin niin kuin lähestymistavan. Että sehän menee niin kuin, soitetaan vaikka Lost Boys biisiä tai Brandon Lee, niitä soittaa aika kauan joka keikalla, niin alkaa hän elää silleen hyvällä tavalla, että ne ei ole enää niin kuin, tai kaikki vanhat biisit, niin nehän vähän niin kuin, ne saa sen oman muotoisen siinä livenä, ja sitten ja siihen pitää aina välillä palata, että onko tässä niin kuin, toimiiko ne vai ei, ja onko siellä joku biisi, mikä ei toimi, että uudessa on aina se, että sä oot niinku ollut siinä ytimessä lähiaikoina, niin se on sulla niinku, jotenkin se biisin ydin on siellä takaraivoissa, miltä se pitää kuulostaa, että se alkaa sitten, tai mä tiedän, nastajan on kaikki soittaa, ainakin noin viisi biisiä. Sanoit, että teillä on tässä jotkut suunnitelmat muuttunut vähän lennostakin, niin miltä sitten tällä hetkellä toi tuleva niin kuin viisivuotissuunnitelma te Sixten Anaisilla näyttää? No ei, meillä on viisivuotissuunnitelmaa, niin kuin vielä voi palata tähän, niin kuin, koska levyhän piti tulla helmikuun lopussa jo. Et meillähän oli niin kuin Euroopan kiertue tässä, ja se siirrettiin jo parilla viikolla sen levyn takia. Ja sitä mä just tarkoitan, että nämä muuttuu näköjään koko ajan. Niin varsinkin nyt tottu tuo koronan jälkeen tai siinä aikana, että mitkä suunnitelmat ei pidä paikkansa. Ja niin ei mä ole nyt tehty, sanotaanko näin, että tosiaan, että se levy piti tulla helmikuun
maaliskuun alussa, just ennen Euroopan rundia, mutta ulkomailla oli sitten omat haasteensa. Ne halusivat sen siirtää myöhäisempään, eikä se nyt tulee 21. päivä tätä kuuta. Niin se oli tietenkin tuntui silleen hölmöltä, nyt se ei tietenkään, siinä oli tietenkään osa syy, että ei niin kuin sitä rupea enempää levyn biisää soittaa livenäkään muuta, koska mutta hyvin on ollut jengi ja sitten toisaalta auttanut tuo Suomessa varsinkin tuo Vain elämää, kun Jyrki on ollut siinä, niin se tuonut sellaista uutta näkyvyyttä. Ehkä ihmiset muistaa tai on huomannut, että on ollut paljonkin ihmiset, jotka on jo pitkä aika ollut keikalla 10 vuoteen tai jotain, nyt ne on tullut sitten keikalle tai sitten ei ole nähnyt ikinä, ja vaikka on kuunnellut bändiä ja sitten ihan uuttakin yleisöä, nuorta yleisöä on tullut, niin silleen se ei ole haitannut, mutta että se nyt tuntuu vähän hassulta just silleen, että on tehnyt paljon keikkoja niin kuin tämän vuoden aikana ja viime vuoden lopussa ja nyt tulee levy, ja tuntuu, että sitä, niin kuin se levy kertoo ja niin kuin on jo puolessa välissä, vaikka levy ei olisi tullut. Mutta sen takia se olikin hyvä, että niitä biisejä on tullut tipottaa, niin se esimerkiksi tuolle nimibiisi, niin sitten saatiin se nimenomaan lennosta sitten vaihdettiin, että se tulee, ei tule silloin, kun se levy ilmestyy, vaan se tulee ennen sitä Euroopan kertoa, että saadaan niinku uutta matskua, ja sitten siinä on joku pointti tehdä näitä juttuja. Mutta niin siis ihan mitä tapahtuu jatkossa, niin se, nyt me mennään Jenkkeihin tekemään pieni pätkä, niin kun levy tulee siellä silloin fyysisesti juuri, kun me mennään sinne. Ja sitten tehdään festivaaleja, syksyllä tehdään saa ulkomaan rundeja. Me on mietitty ensi vuosi eteenpäin, mutta pidemmällä ei ole, että ei meillä mitään 5-vuotissuunnitelmaa itse asiassa ikinä ollut. Korkeataan se vuosi eteenpäin. Niin kuin sanoin, että viimeisen 3 vuoden aikana tajunnut tähän näin, niin suunnitelma tätä paikkaansa, että olisi myös varautunut siihen, että pystyy niitä suunnitelmia muuttaa lennosta. En tiedä, se otetaan nyt ensin tuo uusi levy ulos, koska katsotaan minkälaisen vastaanoton saa, avaako se mitään niin kuin mihinkään. Mutta aina sitä olisi tarkoitus mennä jollain lailla, niin kuin, tai miten me on aina niin kuin tehty alusta asti, että se jotenkin pysyy, puhun myös tuosta musiikin tekemistä tuossa, niin että se pysyy itselle mielenkiintoisena. Samoin kuin vielä lisäisin tuohon biisin tekemiseen myös sen, että siitä pitää itse digata niistä biiseistä. Tai niistä jotenkin pitää olla itse kanssa sinut ja siis digata itse siitä musasta muuta. Se on itse asiassa se lähtökohta. Että ihan sama sitten, niin kuin, että se kelpaa muille. Mutta ettei sellaista. Ja siihen liittyen myös, että se pysyy itselle mielenkiintoisena. Samoin kaikki niin kuin keikkailu tai muu. Ja että siinä olisiko myös jotain ehkä jotain uutta, ei ne aina tarvitse olla uutta, mutta jotenkin se asiat pitäisi mennä jotenkin itselle mielenkiintoisesti ja eteenpäin. Jotain siellä, mitä me itse haastamme ja pistämme jotain tavoitteita, on niin pieniä. Tai semmoisia niin kuin, saattaa olla niin kuin skrundeilla, niin sitten ihan niin kuin, vaikka vaan sitä, miten sitä vaikka sitä keikkashowta kehitetään tai muuta. Ihan mitä voi olla, vaikka tekninen juttu tai mikä tahansa matkustamiseen liittyen, miten se tehdään mukavammaksi tai helpommaksi tai miten siihen säästetään muuta. Et se on siinä pieniä juttuja, mitkä pitää sen niin kuin, asia menee eteenpäin ja pysyy itselle mielenkiintoisena ja kaikilla on niin kuin, myös motivaatiota bändillä tehdä. Sekin on aika tärkeää, näin pitkään on tehty, että se myös se henkinen puoli, että pysyy kaikilla se niin kuin fiilis siihen hommaan. Että sitäkään pidä aliarvioida. Sanotaan, että bändi viihtyy ja tuntuu, että dikkaa musasta, mitä se soittaa. Se on niin kuin aina se tavoite. Ja sitten saa jonkinlaisen kohtuullisen korvauksen myös. Niin kuin. Ei tarvitse ilmaiseksi tehdä. Kuitenkin mäkin tein työkseni, ei ole mitään muuta duunia, niin saa nyt jotenkin noin taloudelliset puoletkin. Niitäkin pitää miettiä, että ne menee jotenkin eteenpäin järkevästi.